ehkä siinä paremmin tunnetussa roolissaan. Tanssipartnerina tällä kertaa Robert Schnabel. Lähes parimetrisille nyrkkisankareille välien selvittelystä. Tietysti kun sillä on ainoastaan 3 täyttä hyökkäysketjua, jaaha! Sitten mennään, etuliukas Ben Blanc. Minuutilla IFK johti jo 6-3. Sitten alkoi tapahtua. Vaikka ottelu oli jo ratkennut, peli ei ollut vielä selvä. 27 sekuntia ennen loppusummeria alkoi täysi rähinä. Ensin tämän tilanteen seurauksena suihkuun ajettiin Pelicansin Justin Hodgman ja Arttu Luttinen sekä IFK:n Ilari Melart ja Sim Livik. Seuraava joukkotappelu alkoi heti aloituksesta ja kaukalon sai jättää 8 miestä lisää. Ja vielä ennen päätöstä toisistaan mittaa ottivat Aaron Brocklehurst ja Eetu Pöysti. Samalla Pukukopin puolelle ohjattiin päävalmentajat Kai Suikkanen ja Petri Matikainen. Yhteensä suihkukomennuksen ottelussa sai siis 14 pelaajaa ja 2 valmentajaa. Kuumassa kamppailussa jaettiin yhteensä 465 jäähyminuuttia. Se on kaikkien aikojen yhden ottelun ennätys SM-liigassa. Aikaisempi on vuodelta 1960.